Eipä hei, mussut ja mulkersodit. Cities Skylines, jatketaan. Viimeksi puhuin, että tähän tulisi semmoinen turistialue. Niin aloitetaan sen tekeminen. Mulla on tässä tietynlainen idea, mitä tavallaan sen päättelin tehdä. Aloitetaan sillä, että tehdään tässä tämmönen välikkö. Saisiko tosta? Ei saa suoraan. Mikä popsu? Toi pitää varmaan... Mikä popsu? Kuka tän ammuskelee? Kuolon. Ilo tuli. Aika matalle lentää nää pallot. Anyway. Tässä kohtaa on taluttu. Kuvataan. Tie. Tehän sää tästä erinäköisen, että se... Johanen poksuttelee se. Onko nyt joku uuden vuoden päivä? Noin. Tosta lähtee sitten yksisuuntainen tie, joka tulee... Mikä se siellä tärkeä? Sähkölinja. Se ei ehkä haittaa välttämättä. Se jatkuu tänne asti. Mikä nappaa korjaamassa sähkö... No itseasiassa toi ei kun tarvitse korjata toi. Noin saa varmaan sähkönsä muualta kiinni. Varmuuden vuoksi vetää tuohon. Tuohon vielä sähkölinja. Jos näyttää siltä, että se ei saisikaan sähköä. Noin hyppää tuota hyppysähköllä. Joo. Ja taas yö, niin tää on vähän tuohon näköistä. Tää on noin pois. Yksisuuntainen tie tulee tähän. Kiertää tonne. Sittenhän yksisuuntainen tie. Tuo on nyt 6 pitkä, joten tehdään tästä saman. Tuleeko se nyt 6? Tulee. Se tulee vähän enemmänkin kuin 6. Tohon. Itse asiassa, ei joo, tohon. Tie menee. Jaha. Se tulee sitten sieltä johonkin tuohon asti. Ja. Nyt mä sitten nyt mä hetki pohtia. Jep. Eli sittenhän tosta nelisuuntaan, siis toiseen suuntaan. Tuolla tää kivi ei niille voi mitään, ne saa lähteä pois. Tohon. Ehkä. Sitten jatkuu täältä. Tulee. Aha. Tohon. Sitten sen pitäisi tulla täältä. Tosta kohtaa. Tonne. Jolloin tämän pitäisi mennä sitten. Ja se voisi mennä periaatteessa ulos, mutta... Tai siis tänne näin, mutta... Ei se tee, vaan sitä pitää nousta. Pitäisin tonne päin ja... Niin, toi menee tonne. Okei, no niin se... Muoto pilautuu siinä kyllä vähän se. Ehkä tuon pitäisi olla kaksisuuntainen tie, vai sitten menisikö toi tonne? Vai menisikö se tosta? Nyt ei tarvitse pohtia. Tässä tehdään sittenkin vaihtaan toi tie tosta kaksisuuntaiseksi. Sitten tosta yksisuuntainen. No. Tuosta yksi suuntaan. No, se tuu sit suoraan. Erhän sä sattut ihan tismalleen suoraan tulemaan, koska... No, pitää... siirtää vähän alemmin. Se ei tullut ihan suoraan, mutta...
Tuo pitää olla tuosta kaktuun välistä. Ei se ihan semmoinen taas tullut, mitä mä itsekseni mielessä ajattelin, mutta se tuli kuitenkin jonkinnäköinen. Tuossa tehdään vielä... Itse asiassa tehdään tuohon liikenneympyrä. Se on ihan selkeästi liikenneympyrän paikka. Aha, se johtikin sen tuohon. Nyt tuosta on vähän vaikeampi rikkoa tuota tietä tuohon. Noita noin. Kokeillaan se tuosta. Joo, ei se tuu sinne. On pakko... purkaa toi pätkä. Toi on yksisuuntainen pätkä toi. Mä en sitten ihan varma, että miksi mennään yksisuuntaisena. Ei, mutta... Nyt mä nyt tein niistä yksisuunnassa. Tulee hassu tolleen noin, jos nää... Tää nyt kun meidän liikenneympyrän idea tuossa hukkaa. No ehkä se ei mene tarpeeksi hukkaa. Tuli tommot viikset tohon. Se on kyllä vähän kummallisen näköinen. Ei kyllä on pakko purkaa toi vielä kehittäen eri näköinen. Johan joutui kikkailemaan. Pohtimaan. Tää tuli tämmönen... Jaha, näin tein näköinen ihan samassa kohtaa noin. Siirretään pikkasen. Ihan näytä siltä niinku... Tää ei näytä oikeastaan miltään, mutta... Sen verran kummallinen paikka, että tosta lähti vähän asuinalueetta nyt pois. Nyt on ne aukko. Käytin elään haittaa välttämättä mitään. Voidaan pistää sinne korjautumaan liikanne ja muut. Yksisuuntaiset tiet, miksi en ole ihan varma. Mutta yhdistellään näitä teitä. Tähän tulee semmoinen puistoalue varmaankin. Tai tähän ei, jatkossa siinä ei tule mitään. Mutta jotain siinä pakko pitää. Kun Toni jatkaa sitten vielä noin päin ja noin päin, että päästään pois. Ja tulee tuo tonne päin, toi tulee. Voi periaatteessa olla noin päin. Yksi viiva tai tie. Tänne keskelle pitää keksiä muutamiin paikkoihin. Ehkä tosta. Kaksisuuntainen tie. Tän kadun linja, joka ihan tuu siihen. Sama linja, joka miksi nyt tulisi. On nyt tähän sama homma. Et pääsee vähän risteet, että täytyy koko kierrosta ajaa ympäri. Toi olisi suurin piirtein tosta linja noin päin. Entä pitkö tossa olla kans? Ja täältä voisi tulla kyllä. No itseasiassa tohon linja sit kans. Semmonen rakennelma olisi tietä siinä. Ja sitten tehdään seuraavaksi tänne sauni. Tehdään tää tästä. Tässä on neliskanttinen tää maala. Tai on hankala vetää niinku tasasta kulmaa. Tää on toi puistolle tosta kanssa käyttöön. Ja sitten turisi. Tästä tulisi varmaan leisuremia, eikö tässä tulee turisi? Ei, kyllä on leisure. Otetaanpa uudestaan. Tekee katsoaluetta, tässä on kuvittelukulma. Otan täältä tää aluemaalainen, niin kuvittelukulma on tää ylläpipuoli ja sitten turisirysän alapuoli. Turisirysä jatkuu joku tällä alapuolella, mutta tässä kohtaa mennään tolle. Sitten ruvetaan rätkimään palikoita paikalleen. Sitten pitäisi miettiä, saatko tohta olla tie. No mä en tiedä tietä siihen vielä, mutta mallataan se siihen sitten tarvittaessa. Tämän siihen nyt
reilusti tilaa. Tuohon ei tarvitse. Toi kans maalataan tonne asti. Tuosta otetaan pieni suikalle pois ja uutta suikalle. No se, näkee isompi suikalle. Tuota kans pieni suikalle pois. Sinne rupeaa tulemaan turistirysämökkiä. Ei kun siis tota huvittelukulmaa. Mites se menikään se alue? Toi on vietty, että tää on huvittelu ja turistit tulee tuolle puolelle. Jes. Eli turisteille vedetään tosta sitten tommonen se pätkä. Josko tuohon kohtaan sitten tämän pätkät ei laiteta. No, ei pistä noita, koska siinä on varaus tuolle, että jos pitää tehdä tietä, niin... Ja sitten jätetään tuonne vähän isompi varaus. Sääntelee joku puistohomman. Tuosta voidaan vetää. Vaan tuohon. Ja sitten tuosta... Tuommoinen palanen. Ne päätyy ja taas tota, varaa sitten puistohommille. Me voidaan vetää liki kokonaan, tai itse asiassa tolleen. Kansi noita aukkoa jättää tuonne väliin, niin se saa vedettyä noita jalkakäytäviä silleen mukavasti sitten, että ei tarvitse kaikkia liikennettä tai ihmiset kiertää, kun ne... Jaa, toi tuulimylly pitää varmaan siirtää tosta pois. Se ei ehkä ole hirveän suosittu. Tästä tosta... Tosta tekee 7. Ei ole mitään, mistä tulisi tuulis. Tuo tulee saman verran. Sitten tarvitsee sähköihot vielä siirtää. No, nyt on sähköä tulossa. Sitten niitä jalkakäytäviä. Niitä kantsi vielä aika paljon. Tonne. Nämä vielä pohtii, että missä kohtaa täällä vetää. Tuosta menee yksi. Tuosta menee toinen. Naps. Tonne väliin. Mä en vielä mene mihinkään, mutta siihen voi laittaa valmiiksi. Täältä voi vetää kans. Se on jostain suora linja. No vaikka sitten siitä. Noin, se jää toi kivi tohon valmiiksi. Tuosta voidaan vetää kans. Se tulee vähän jatkuvaa tonne. Siinä rupeaa pikkuhiljaa rakasen rakentumaan turistialuetta. Se ei ihan hirveän ehkä suosittu tässä kohtaa vielä ole, mutta nyt pitikin sinne tulee. Outlet shop. White all shop. Paitsi että mähän unohdin pistää niin perhana. Mä unohdin pistää tänne ne erikoistumiset. Tonne turismi ja tonne leisure. Täällä on joku organic produce shop. Pistäpä hetkeksi boosti päälle. Vaihdoin tonne turistin ja tonne ton hurvitteluun. Tää vähän aikaa täysillä, katsotaan mitä se tapahtuu. Nyt sen tässä vähän silleen, että kaupallistumisalue vähän tyssäs, joten pitää jäädä odottelemaan, että tulee lisää tarvetta kaupallisille puolelle. Tämä ei tässä. Nyt tuolla taas yön puolella, niin tässä hirveästi nää. Jatketaan ensi kerralla saadaan rakentelemaan tuonne pientä teollisuusalueita, mitä on mielessä jonkin aikaa. Hei hei!